Oikein lämpimästi tervetuloa kuuntelemaan Integratan Tunneäly-podcastia. Mun nimi on Miika Hirvonen Integratalta ja mä toimin tämän podcastin hostina. Tunneälypodissa me tullaan sukeltamaan syvälle työelämän keskeisiin trendeihin, tullaan puhumaan paljon teknologiasta, sen kehittämisestä, tekoälystä, kuin myös muun muassa ihmisyydestä ja ihmisten roolista entistä digitalisoituvammassa maailmassa. Tavoitteena on tarjota uusia näkökulmia ja ajatuksia teille kuulijoille. Tässä podcastin avausjaksossa me puhutaan tehokkuudesta ja ihmisyydestä. Onko organisaatioiden pakko valita näiden väliltä? Teknologia toisaalta lupaa paljon tehokkuutta ja helpompia prosesseja, mutta voiko automaatio tekoäly viedä meitä jossain määrin jopa väärään suuntaan? Voiko teknologia vapauttaa meitä luovuuteen vai tekeekö se meistä loppupeleissä koneita? Studiossa mun kanssa aiheesta on keskustelemassa Integratan teknologiajohtaja Riku Honkanen. Morjesta, Riku. Moro ja kiitoksia kutsusta. Ilo on tällä puolella. Mitä kuuluu? Noin niin kuin kärkeen. No oikein hyvä kuuluu. Itse tässä kevättä alkaa olla jo ulkonakin, niin mahtavaa. Piristää mieltä. Just näin. Kerro hei vähän sun matkasta tähän rooliin, missä nyt tällä hetkellä oot. Tosiaan toimit meillä Integratalla teknologiajohtajana, niin minkälaisia asioita on tullut touhuttua tuossa matkan varrella ja mitä kuuluu omaan rooliin? No tietotekniikan parissa on tullut oltua ihan pienestä pitäen ja tavallaan sitä kautta ohjautunut alalle, että 20 vuotta jonkunlaisessa IT-hommissa ja ollut työelämässä ja Integratalle päädyin sitten niin kuin edellinen homma oli niin kuin IT-konsultoinnin puolella ja vähän yli 7 vuotta sitten tuli tämmöinen mahdollisuus taas tavallaan hypätä vähän samoin kuin uran alkuaikana oli niin kuin sisäisen IT-tehtävissä, niin sitten tämmöiseen vähän projektimaailmasta tämmöiseen pitkäjänteisempään IT-tekemiseen. Kuulostaa hyvältä ja varmasti näkökulmia nyt sitten riittää siihen, että missä mennään tekissä tällä hetkellä ja mihin päin ollaan menossa. No joo, kyllä mä semmoinen IT-generalisti on aina ollut ja kiinnostaa etenkin se, että miten siitä saadaan niin kuin oikeasti ihmisille hyötyä ja ylipäätään niin kuin ihmisten auttaminen sen kautta, myös sen niin kuin oman osaamisen kautta ja toisaalta, että mitkä teknologiat sitten sopii mihinkin. Miten hei, jos vähän pureudutaan tuohon jakson agendaan, niin miten sun mielestä automaatio ja teknologia on muuttanut työn tehokkuutta tässä niin kuin viimeisten vuosien aikana? Tietysti päivänselvää on se, että paljon on menty eteenpäin, mutta jos miettii vähän ajassa taaksepäin, niin minkälainen matka on kuljettu? Niin, paljon riippuu tietysti siitä, että kuinka pitkälle taaksepäin niin kuin laitetaan se lähtöpiste, mutta jos tätä niin kuin lähivuosien kehitystä miettii, niin tietysti niin kuin korona-aika mullisti monella tavalla niin kuin kuitenkin työelämää globaalisti, että se etätyön merkitys, Teamsit, Zoomit, tämän tyyppiset, mutta ehkä vielä niin kuin sit sen lisäksi toi mobiilin käyttö on niin kuin mennyt vielä syvemmälle kuin missä se oli vaikka 10 vuotta sitten, että nyt voi ajatella, että voi vaikka isoja ostoksia, niin kuin vaikka auton voi ostaa niin kuin täysin niin kuin puhelimella, eikä se niin kuin edes tunnu mitenkään niin oudolle enää nykypäivänä. Kyllä, siinä mielessä se matka on ollut aika pitkä sitten. Joo. Jos mietitään siitä, mistä on lähdetty. Mutta totta kai nyt sitten niin kuin viimeisimpänä paljon pinnalla nyt tämän pari edellistä vuotta on ollut se AI, nyt sen niin kuin tavallaan ChatGPT-hetken jälkeen, niin on sitten saanut paljon monia yrityksiä miettimään, että no mitenkäs tästä voisi sitten kukin saada jotain lisähyötyä irti. Just näin. Miten jos lähdetään miettimään tämän hetken tilannetta tuossa niin kuin kentällä niin sanotusti tai markkinassa, mietitään vähän toimiala riippumattomasti tai siinä mielessä niin kuin laajemmassa kontekstissa, niin minkälaiset teknologiat ylipäätään on tehokkuuden kannalta olennaisia tänä päivänä organisaatiossa ottaa haltuun? No kyllä siellä paljon on semmoista, mikä ehkä niin kuin IT-näkökulmasta on joka semmoista kypsää ja niin kuin perinteistäkin tekniikkaa, eli integraatioiden käyttämistä. Ohjelmistorobotiikkakin nyt alkaa olla jo aika niin kuin monta vuotta vakiintunut yhtenä työkaluna siellä. Tosiaan niin kuin, erilaiset AI-ilmentymät, oli se sitten nyt generatiivista tekoälyä tai koneoppimista, niin niitäkin nyt on eri muodoissa hyödynnetty jo jonkun aikaa, mutta varmasti se on nyt enemmän sitä keihäänkärkeä tällä hetkellä sitten se puoli. Ja ihan tavallaan sitä viimeisintä, missä ollaan nyt tietysti menossa, josta jokainen haluaa osaansa tietyllä tapaa. Että Kyllä. No mites tietysti mun mielestä oot varmaan samaa mieltä siitä, että kyllä näiden teknisten ratkaisuiden ja teknologioiden tavallaan se aaloharja ajatus on se, että koko ajan mentäisiin niin kuin tehokkaampaan suuntaan ja bulkkityötä saataisiin sieltä niin kuin vähennettyä sieltä, missä sitä ei tarvita. Onko tehokkuuden tavoittelu sun mielestä aina hyvä asia, että milloin mennään mahdollisesti jopa niin kuin liian pitkälle sen kanssa organisaatiossa? Niin, siinä on mun mielestä paljon kyse siitä, että no mitä sillä sitten lopulta saadaan aikaan, millaista
arvoa se luo ja millaista ehkä sitten ihmisen nyt tekemää työtä se poistaa. Että jos siitä niin kuin seuraa se, että se tehokkuus on sitä, että se ihminen juoksee entistä nopeammin siinä ja se on entistä pirstaleisempaa se työ, tulee enemmän aivokuormaa siitä, että tulee monenlaisia herätteitä, että tavallaan on enemmän semmoinen niin kuin lennonvalvoja-tyyppinen työ, kun ennen on ollut enemmän se niin kuin, joka on ollut tekemässä sitä prosessia itse ja nyt on enemmän niin kuin valvomassa sitä, niin kyllä se voi olla tosi niin kuin kuormittavaa ihmiselle. Kyllä ihan varmasti näin. Vähän ehkä tähän liittyen, niin jos mietitään nimenomaan sitä niin kuin teknologian ja ihmisyyden niin kuin rajapintaa, niin missä menee sun mielestä niin kuin raja, että milloin se teknologia nimenomaan tukee sitä ihmisyyttä ja milloin se sitä uhkaa, että tavallaan milloin me ollaan saavutettu sellainen kultainen keskitie tämän kanssa? No mitä enemmän me annetaan päätöksentekovaltaa teknologialle tai koneelle ja sitten jos siinä lisäksi on sellainen tilanne, että me ei oikein ymmärretä, että mitä se oikeasti se teknologia, mihin se perustuu, mitkä ne säännöt siellä on, millä se tekee niitä päätöksiä, niin silloin tietysti jotain niin kuin riskejä, että se on se niin kuin musta laatikko, jossa tapahtuu jotain, että on joku inputti, mikä menee sisään ja sitten me nähdään lopputulos, mutta ei ihan ymmärretä, että miten se päätöksenteko siellä taustalla tapahtuu, niin silloin siinä on se riski, että se kone tekee jotain, mitä me ei oikeastaan ehkä haluttaisi sen tekevän, mutta me ei ymmärretä, että se tekee niin ja sitten me otetaan se lopputulos mahdollisesti silti vastaan. Niinpä. Ei päästä tavallaan sen mustan laatikon sisään, ei ymmärretä sitä, että mitkä ne logiikat siellä taustalla oikeasti on. Kyllä. Joo. Ehkä vähän tähän liittyen olisinkin kysynyt sulta seuraavaksi tämä, että minkälaisissa tilanteissa se ihmisen päätöksenteko edelleen on niin kuin parempi vaihtoehto kuin tekoälyn tuottamat, esimerkiksi tekoälyn tuottamat päätökset. Kyllä niin kuin varmaan semmoista etiikkaan liittyvät asiat edelleen, että jos ajatellaan vaikka tästä meidän oman alan bisneksestä henkilöstöhallinnosta, niin rekrytointi on tyypillinen tämmöinen, että kuinka paljon, niin kuin, että siitä voi olla hyötyä toki siinä niin kuin vaikka luokitella jollain tavalla niitä saapuvia hakemuksia, mutta sitten mennään helposti siihen, että karsiiko se tekoäly ja se materiaali, millä se on koulutettu hakijoita, joita me niin kuin todellisuudessa haluttaisiin monimuotoisuuden edistämiseksi kuitenkin niin kuin ottaa siihen prosessiin mukaan. Eli tämän tyyppisiä pitää niin kuin varoa, että se tavallaan niin kuin kuitenkin se on hyvin semmoinen inhimillinen piirre on niin kuin se eettisten arvojen, mitkä on tavallaan kulttuurisiakin arvoja, että miten me vaikka Suomessa tehdään päätöksiä, niin voi olla erilaista kuin mitä jossain muussa maassa. Kyllä, ehdottomasti just näin. Tuolla yritykset ja organisaatiot pohtii jatkuvasti sitä, että miten nimenomaan sitä omaa liiketoimintaa ja omaa bisnestä voisi viedä eteenpäin. Ja hirveästi on hypeä ja on trendejä, mistä AI nyt on varmaan viimeisin tavallaan esimerkki. Niin minkälaisia vinkkejä sä voisit antaa tuonne niin kuin organisaatioihin päättäjille siihen, että miten me voitaisiin tunnistaa nimenomaan ne meidän näkökulmasta relevantit mahdollisuudet ja teknologiat, joita lähtee ottaa käyttöön, eikä niinkään, että mennään vaan siinä niin kuin hypeaallon harjalla, koska täytyy. Joo, kyllä se niin kuin täytyy jollain tavalla aina siitä liiketoiminnasta lähteä, että toki voi semmoista niin kuin kokeilevaa protoilua muuta tehdä, jos niin kuin tunnistaa, että tässä on joku uusi teknologia, että mitä tästä syntyy, se pyrkiä innovoimaankin, mutta kyllä niin kuin itse lähden enemmän niin kuin miettiä sitä, että mitkä on ne meidän nykyiset prosessit ja mitkä työkalut niihin on niitä oikeita, että sehän ei välttämättä ole lainkaan se generatiivinen tekoäly ei ole ratkaisu kaikkiin niihin, vaan kyllä. Siellä voi niin kuin auttaa vaan se, että tehdään joku integraatio sinne tai ohjelmistorobotti tai joku muu, niin se voi hoitaa sen niin kuin nykyisen prosessin tehostamisen. Kyllä. Mutta sitten totta kai niin kuin kokonaan uuden liiketoiminnan löytäminen, niin menee sitten myös sinne strategiatyön puolelle, että täytyy sitä kautta myös lähteä, että mitkä on niin kuin ehkä siinä strategiassa sellaisia, mistä voisi löytää uutta liiketoimintaa ja taas sit sitä kautta miettiä, että mitä teknologioita tässä voisi hyödyntää, eikä lähteä niin kuin toisinpäin, että meillä on joku työkalu ja lähteä sitten niin kuin sen ympärille keksiä vaan kaikkea mahdollista liiketoimintaa. Kyllä, eli ymmärränkö oikein, korjaus on väärässä, että ei kannata nimenomaan lähteä tekemään niin kuin teknologisia hankintoja esimerkiksi sinänsä sen teknologia niin kuin edellä tai se niin kuin ratkaisu edellä, vaan nimenomaan, että sen pitäisi tulla sieltä pohjasta ja strategisesta pohjasta sen tarpeen nimenomaan. Niin, joo, tiettyyn pisteeseen, niin kuin tosiaan sanoin, niin kokeiluja voi tehdä, mutta ehkä semmoista, niin kuin, että koko strategia myllätään AI:n ympärille ilman, että siinä on semmoista selkeää kirkasta visiota, että miten se AI sen oman liiketoiminnan mullistaa, niin varmaan johtaa niin kuin hukkainvestointeihin. Kyllä.
Miten jos lähdetään miettimään, että on todella paljon erilaisia vaihtoehtoja, erilaisia teknologioita, mitä yritykset voi lähteä kehittämään ja viemään eteenpäin. Miten me varmistutaan organisaatiossa siitä, että ne tekit, mitä lähdetään ottaa käyttöön, että ne on luotettavia, ne on eettisesti kestäviä. Nämä on kaikki kuitenkin aihealueita, mitkä tänä päivänä näyttelee aika suurta osaa yritysten strategiassa. Joo, no tietysti tässä hetkessä varmaan eurooppalaisissa yrityksissä varsinkin mietitään paljon ihan tätä geopoliittista tilannetta ja sitä niin kuin EUn sisällä tavallaan tapahtuvaa, että se jo on niin kuin yksi tekijä, että no mistä se teknologia on lähtöisin, missä se data sijaitsee, GDPR-näkökulmat ja muu, niin se on tietty yksi. No sitten jos mennään tuonne niin kuin komplekseihin, niin kuin tämmöisiin koneoppimisen tai generatiivisen tekoälyratkaisuihin, niin siellä, että miten saa sen läpinäkyvyyden siihen teknologiaan niin, että tosiaan tulee samalla se ymmärrys, että mitä tämä kone täällä todellisuudessa tekee ja onko se niin kuin dokumentoitu niin, että sitten se ihminen, joka sitä operoi jollain lailla, niin pystyy tarkistamaan, että okei, näin se toimii, mä ymmärrän kuitenkin, miten tämä toimii, vaikka me ihan kaikkea yksityiskohtia tiedä. Kyllä, just näin. Miten Riku, näetkö jotain selkeitä riskejä siinä, että me lähdetään tuomaan sitä tehokkuutta sinne prosesseihin, että jos me mietitään sitä, että se ihmisen työ jää niin kuin mahdollisesti tietyiltä osa-alueilta kokonaan pois, niin minkälaisia riskejä niin kuin tähän liittyy? Että onko sulla esimerkiksi nimetä jotain semmoisia tavallaan, mistä sä veikkaat, että jos mietitään tästä eteenpäin niin kuin X aikaa, niin minkälaisia asioita tulee jäämään mahdollisesti pois jossain kohtaa? No varmaan ihan niin kuin on tiettyjä ammattikuntia, mihin niin kuin sitten tämä tämän hetken AI-kehitys iskee kovempaa kuin muihin. Toki vastaavaa kehityskulkua tietysti teknologian historiassa tehnyt ennenkin, että ammatteja häviää, kun joku teknologinen ratkaisu jo ennen niin kuin IT:n olemassaolo on tehnyt sitä samaa, ja sitten toisaalta syntyy uusia ammatteja. Mutta ehkä niin kuin se, on just vaikka tämmöinen juridiikka tai missä on paljon niin kuin dokumenttien käsittelyä, generointia, tai vaikkapa tosiaan ihan niin kuin radiologi-ammatti voi olla semmoinen, missä niin kuin se kone saattaa sitten niin kuin lopulta muuttaa hyvin paljon sitä, että mihin se ihmisen ja sen asiantuntijan työaika sitten menee lopulta. Kyllä. Ja tavallaan, että siirtyykö se enemmän siihen, että validoidaan sitä, esimerkiksi nyt vaikka tekoälyn tekemää työtä, sitähän me ei tiedä vielä tässä vaiheessa. Mikä se tulee se lopullinen muoto sitten olemaan näissä, vaikka luovalla alalla, niin kyllä esimerkki. Joo, ja luovalla alalla varmaan se on vähän semmoinen myöskin, että on tiettyjä ikään kuin vähän niin kuin semmoista, mikä on ollut ehkä bulkkitekemiseksi miellettyä tähänkin asti. Että tehdään joku nopea kampanjasivusto tai muuta, joka on elinkaareltaan hyvin lyhyt, niin siinä se voi niin kuin olla merkittävä tehostaja, mutta varmasti on edelleen niitä paikkoja, missä halutaan sitä niin kuin aitoa ihmisen luovuutta hyödyntää sitten jatkossakin. Kyllä. Onko jotain konkreettisia vinkkejä siihen, että miten organisaatiot voisivat tasapainottaa tätä niin kuin tehokkuutta ja ihmisyyttä tietyllä tapaa, että toisaalta, että miten nämä saadaan niin kuin lyömään kättä päälle. Toisaalta halutaan viedä prosesseja eteenpäin, mutta keneltäkään ei varmasti haluta niin kuin syyttä suotta leikata rooleja tai vastuita. Niin, no varmasti se inhimillisyyden niin kuin muistaminen, että tosiaan että tavoite pitäisi jollain lailla olla ehkä se, että ihmisellähän on niin kuin luontainen tarve kuitenkin sille, että on niin kuin semmoista aikaa sille luovuudelle ja aikaa ajattelulle myöskin monessa tehtävässä niin, että se tehostaminen ei tosiaan johda siihen, että täytyy entistä enemmän tehdä niin kuin jotain hyvin intensiivistä työtä ja vielä niin kuin mahdollisesti monta asiaa vielä lyhyemmässä ajassa kuin ennen, vaan että se toivon mukaan vapauttaa sitä aikaa sitten ehkä muulle, joko ikään kuin korkeamman arvon tekemiselle tai luovemmalle ajattelulle, tai sitten tietysti, niin kuin, että yrityksetään koostuu ihmisistä loppujen lopuksi. Niin aikaa myös niille kohtaamisille ja sitä kautta niin kuin kehittää sitä yrityksen kulttuuria ja tekemistä eteenpäin, että on enemmän ehkä aikaa sitten niin kuin ihmisten kohdata toisiaan. Kyllä. Niin ja varmasti iso kuvaa näyttelee se, että se ihmisten työpanos saadaan niin kuin tärkeimpiin asioihin. Että siihen varmaan niin kuin moni pyrkii, että se teknologia nimenomaan veisi sitä niin sanottua turhaa bulkkityötä pois. Joo, kyllä. Joo. Miten sitten, jos katsot nyt vähän niin kuin omien lasien läpi tätä tulevaisuutta, niin minkälaisia teknologisia ratkaisuja sä itse toivot tulevaisuudelta? Et jos pääsisi vaikuttaa esimerkiksi siihen, että mihin suuntaan kenttää niin kuin isossa kuvassa voisi viedä? Niin, olisi tietty hienoa, että eurooppalaisia toimijoita löytyisi enemmän niin kuin tältä teknologiakentältä kuin mitä ehkä on tässä totuttu näkemään viime vuosina, että tulisi niin kuin
ehkä monipuolisuutta myös siinä mielessä. Ja sitten tuon AI:n osalta, niin kyllä niin kuin se, mikä nyt hiukan on ollutkin nyt se suuntaus, että sitä läpinäkyvyyttä tulee myös niihin, että helpommin näkee, että myös, että miten se kone sen päättelyn on tehnyt, jolloin on helpompi validoida sitä, että onko mä samaa mieltä tuosta päättelystä. Että jos näkee vaan lopputuloksen, niin on vaikeampi arvioida sitä niin kuin kriittisesti, kyllä, tavallaan tehdä sitä lähdekritiikkiä siihen. Jep, just näin. Minkälaisia konkreettisia vinkkejä tuonne johtajille? Tuolla on yritykset täynnä johtajia, jotka painii näiden asioiden kanssa ja liiketoimintaa pitäisi viedä eteenpäin, mutta samalla strategiassa on monessa paikassa varmaan keskiössä myös ne ihmiset ja se arvo, mikä sieltä tulee niistä työntekijöistä, niin näiden kanssa pitäisi löytyä varmasti semmoinen niin kuin tietyllä tapaa tasapaino, niin minkälaisia konkreettisia vinkkejä sä antaisit esimerkiksi siihen strategiatyöhön? No kyllähän niin kuin se liiketoiminta täytyy keskiössä olla, niin kuin tuossa tuli jo aikaisemmin sanottua, että ei tehdä asioita vaan sen takia, että meillä on joku tekniikka mahdollinen. Ja sitten toisaalta, että miettii, että no mihin se sitten se mahdollisesti vapautuva työaika tullaan käyttämään, että ei ainoastaan mietitä sitä osuutta, että me nyt tehostetaan joku nykyisen prosessin osa, vaan mitä sitten se ihminen, joka nyt sitä tekee, niin mitä hän sitten voi seuraavaksi tehdä ja saada ehkä niin kuin sinne arvokkaampiin tehtäviin niitä ihmisiä. Kyllä, juuri näin. Mites Riku tähän loppuun, niin jos voisit kiteyttää yhden tai parikin ajatusta ehkä kuulijoille vielä niin kuin matkaan ja hihaan tonne omaan arkeen vietäväksi, niin minkälaisia asioita ne olisi? Onko esimerkiksi nostaa jotain tiettyjä teknisiä ratkaisuja, mitkä ainakin kannattaisi niin kuin tsekata nyt vaikka AI lisäksi sen oman liiketoiminnan näkökulmasta? No kyllä mä uskon, että siellä edelleen on niin kuin paljon sellaista perinteistä niin kuin manuaalista tekemistä, jota saatetaan tehdä sen takia, että on tietty historia, miten se prosessi on muotoutunut, eli ihan niin kuin semmoisen niin kuin prosessin muotoilun, palvelumuotoilun keinoin lähtee miettimään uudestaan tavallaan niitä niin kuin pitkään tehtyjä hommia, että olisiko tässä joku tapa tehdä tämä niin kuin fiksummin nykyään. Kyllä, just näin. Kiitoksia oikein paljon kaikille kuulijoille. Meillä alkaa olemaan ensimmäisen jakson aiheet käsitelty. Kiitoksia Riku hyvästä keskustelusta. Jos tykkäsit tämän jakson sisällöstä, niin muista tilata meidän podcast, jakaa meitä somessa ja tulkaahan kaikki mukaan myös seuraavissa jaksoissa. Tässä vaiheessa kiitos Riku ja kiitos kuulijat ja moi moi. Kiitos.